Seuraavan hyökkäyksen nopealla pystyavauksella eteenpäin. Voittaa tilaa, Lainio laukkoa ja laukkoa maalin! Tästä tulee ottelun avaus, maali ja peli on numeroissa 0-1. Erittäin terävä rannelaukaus Matias Lainiolta, joka muuten viikko sitten iski Saipaa vastaan pelatussa harjoitusottelussa. Ottelun avaus maalin ja silloin aikanaan poikittaisi syöttö takatolpalta. Tavoitti Lainio mailan lavan ja tässä kohtaa Lainio nähdään, kun hän oikealta kaistalta vapautuu. Sen jälkeen laukaus ja tässä kohtaa Jere Myllyniemi on täysin aseeton. Hänellä ei ole mitään mahdollisuutta. Erittäin hyvin hyökkäyksiä, mutta Ketterä pystyy kuitenkin asettamaan yhden miehen aina yhtä passipaitaa varten eteen. Siiki vastaa Mättö, Lahti laukkoon ja laukkoon pelin 0-2. Vihainen rannen laukaus lähtee ja tämä ottelu on Sapkolle nyt kahden maalin johtoasemassa. 5-5 vastaan syntyy tämän ottelun seuraava maali ja maalin tekijä on kuvissa etualalla. Mikko Lahtela. Onko loppujen lopuksi se, joka mielestäni Lahtela oli kyseisen tilanteen laukko? Ja ensin lähtee Oskari Siikin riisto ja sen jälkeen Lahtela tulee taustatapuun ja laittaa kiekon pönttöön, joten Matias Lainio sekä Mikko Lahtela tämän ottelun maalin tekijät toistaiseksi. 5 sekunnin päästä Junteikki avautuu sisään, jättää Koskiselle. Koskinen, yrittääkö vielä levittää eteenpäin? Venttelä katsoo laukkoa ja vihainen laukaus lähtee! Ja Santeri Vuoti näyttää rannen laukauksen tehokkuuttaan. Ja se lähtee kuin urheiluauto viivalta. Laitetaan ykkönen silmään ja ei muuta kuin baana on auki. Santeri Vuoti, Jesse Junteikki pelaa ensin toiselle Jesselle, Kaima Koskisen Jesselle, sen jälkeen käyttö viivassa. Sameli Venttelällä ja Santeri Vuoti laittaa suoraan syötöstä sellaisen piiskan. No ei toi nyt ihan mikään maailman paras laukaus, kovin laukaus Ouhniemi, sen jälkeen Siiki. Vielä 8 sekuntia siihen hetken, kunnes joukkueet ovat täysilukuiset. Salo pelaa eteenpäin ja nytkä tulee maali! Kyllä tulee! Joel Pasonen niittaa! Ja taitaa juuri sillä hetkellä, kun Ketterä on täysilukuinen, tämä maali syntyä, joten 5-5 vastaan se todennäköisesti merkitään. Tästä avaus hyökkäys eteenpäin, vasempaa kaistaa pitkin Salo, joka tavoittaa Joel Pasosen. Ja kuten täytyy muistaa, niin Pasonenhan pelaa Sapkon A-nuorissa, joten antaa kyllä erittäin hyviä näytteitä valmennusjohdolle.